Päivää kaikki ihmiset. Se on toukokuun puolessa välissä. 15. päivä toukokuuta. Keskiviikko. Thank you.
Kävin tässä kirkonkylällä. Näyttää vihreältä. Tuli lämpöaalto tänään. Näyttää auton mittari juuri hellerajaa 25 ja tuossa jotkut mittarit näyttää 24 ja kai se 24 on lähempänä todellisuutta, mutta lämmintä piisaa nyt. Tää on jännä tunnelma täällä kylällä. Se on ikään kuin voi kukka, joka on räjähtämässä kukkaan. Nimittäin täällä on vielä todella hiljasta ja ikään kuin sanattomasti odotetaan kesäasukkaita tänne saapuvaksi. Niitähän tietysti tulee, se on ihan selvä. Nyt on lämmintä luvattu pitkäksi aikaa, ainakin ensi viikoksi. Voi kyllä sanoa nyt, että kesä tuli vähän etuajassa toukokuussa. No toki toukokuussa on ennenkin helteitä ollut, mutta kivaa tää on. Kivalta tuntuu talven ja suhteellisen kylmä kevään jälkeen.